Morjesta vaan kaikille katsojille taas ja tervetuloa jälleen unboxaamaan, kuulkaas, juu. Se on semmonen homma, että paketit alkaa vähenee, mulla on enää tossa, kuulkaa, viisi ja yksi on tuolla, niin kuusi, kuusi pakettia unboxattavana näitten jälkeen, tota, tai siis tämän paketin jälkeen. Eli ohjelma lähenee luonnista loppua, mutta ei pidä masentua, koska sehän jättää mulle aikaa sitten tehdä jotain muuta, esimerkiksi penko näitä hyllyä tai jotain. Katsotaan, mitä sitten keksitään. Mutta niin kuin joo, siinä on laatikko, minkä mä jo unboxata tänään. Ja mulla on tässä toi, toi tota ensiesitys chatti käynnissä, mutta... Kun se ensiesitys pyörii tässä, niin voi olla, että mä en ehkä kauheasti kerkiä chattaamaan, koska Täällä aletaan juuri täällä mun kämpillä sitten juuri tällä hetkellä, kun tää ensiesitys pyörii, niin kohta valmistelemaan hikisten leffanörttien kuvauksia. Kyllä, Karo ja Rauli tulee tähän ja me kuvataan sitten uusi Siisani hikisiä leffanörttejä. Kuka arvaa, mikä on meidän aihe? En tiedä, en kehtaa paljastaa. Kyllä, kyllä tota noin niin, mutta... Se on sitten Karon kanavan juttuja, että tota noin, niin muistakaa mennä tilaamaan se kanava, kun haluatte nähdä se. En osaa sanoa sitten, sitten koska se julkaistaan, mutta eiköhän se syksylle mene sitten, joo. Ja hei, toinen asia, mikä mun piti mainita, ensi viikolla on juhannus, kaikki on varmaan jossain mökillä, mutta ei video unboxer, nimittäin mä ajattelin tehdä superpitkän Joulu saapui juhannukseksi jakson, nimittäin mulla on tossa niinku melkoinen special bonus poksi, että se on kyllä sisällöltään semmoista matskua, että kannattaa tulla mökiltäkin vaikka väkisi, väkipakolla mennä naapurin mökille katsomaan, jossa on laaja kaista, niin katsomaan sitä sitten. Tai sitten katsoa joskus myöhemmin, kun palautuu sitä mökiltä. Mutta muistakaa, ensi viikolla juhannus lauantaina kello 10 on joulu saapuu keskelle juhannosta. Yes. No niin, no niin, mitäs meillä on tässä? Aloitetaan sitten unboxaamaan tässä. Oi, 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 no niin, no niin, heti tuli hyvää kamaa. Hurja parodia kauhuelokuvista, ruumis joka luokassa, Elikkä Student Buddies, Esseltä videon katetti. Eli tota, tää on tämmönen kauhukomedia, Vuodelta, onks tää nyt 81 vai? Joo, 81 vuodelta, eli tämähän on ihan siihen kuumimpaan Tainy aikaan ensimmäisen Tainy aikaan julkaistu tämä Esseltä home video, tai siis tää ei julkaistu, tää on varmaan julkaistu sitten joskus paljon myöhemmin Suomessa, mutta niin kuin tää elokuva on tehty silloin, ja tässähän vähän parodioidaan sitten kaikille Friday the 13 ja ja tota, ei Freddy Krueger, koska sitä ei ollut vielä olemassa, mutta kaikille tämmösen Graduation Day, mitä näitä nyt olikaan sitten, niin parodioidaan tässä, tässä leffassa sitten jo. Ja tässä on kyllä semmoinen suomalainen kasetti, että en ole aikaisemmin nähnyt kyllä myynnissä, että ostin sen tuota harvinaisten leffoja, harvinaisten VHS Beta Laserdisc, sen pitäisi keksiä joku hienompi nimi ryhmälle. Niin ostin sieltä ryhmästä, ostin tota noin, niin ekaa kertaa tuli vastaan Aattelin ostaa rikästä sen, mutta tätä ei ole edes Blu-raynä eikä DVDnä, mutta niinku tää on kyllä semmonen, mikä mä haluan ehdottomasti nähdä kyllä, joo. Ruumis joka juokassa, niin. Mennään eteenpäin. Sitten meillä on tässä joku tämmönen paskahousufilmi. Vauhti kaksikko, Johnny Brennan, Kamala Alan Arkin. Ja, joo, joo, ysi neljä vuoden komedia ja julkaisena on Touchstone Home Video. No, joo. Mitäs mä näistä... No tässä on oikein tää äijä, mikä on Sopranosessa, näyttelee Big Pussy, <laughs> Pussyä tota, no, niin Sopranossa. Moniko siellä kotsikatsomassa on sopranos niin Ainakin täällä on yksi, yksi tota, joka teille puhuu. Puhuu, tota no, ne on. Mitäs mä muuten seison tästä? Mitäs on, on maa? Joo. Sitten meillä on Sean Connery, joka on näytellyt muun mm. muassa elokuvassa, kuten Chardots. Mä en kyllä tiedä yhtään mistään, mistä muualta tää äijä voisi olla tuttu, mutta Chardos. Kai te katsoitte mun viime jakson Chardots-spesiaalin. Siinähän oli paljon Sean Connery asia. Mutta tämmöistä filmiä mä en ole nähnyt kyllä kuin mies Afrikassa. Imperial Entertainmentin julkaisu, Louis Kosset Junior näyttelee tässä, sehän on monessa action-filmissä ollut, mutta mä vähän veikkaan, että tämä ei ole mikään action-filmi, vaan tämä on ehkä joku kenties draama, no satiiri, satiirikomedia, komediafilmi. Ja näkyy siinä olevan näkään John Litkovikin pääosi, tai siis näyttelemässä jotain osaa tässä. En tiedä kyllä yhtään tästä filmistä. Mutta <coughs> kyllähän Sean Connery on jonkin sortin laadun tai, että voihan se olla ihan katsottava kyllä. Kuka osaa sanoa mulle, onko se hyvä vai ei? Sitten voi vitsi, voi vitsi, on niin ysäri, tää on niin ysäri setti, että huhu. Buffy Vampyyrin tappoja, Showtimein julkaisia. Kristys Swanson, eli tämähän on ollut TV-sarja, ja onks tää nyt sitten Fox, 20th Century Fox on, tää on joku TV-elokuva, mikä on tuotu sitten ilmeisesti videolle. Joo, mä muistan... Tää, koska tää tuli tota, Suomen televisiossa, siis 90-luvun alussa, en mä kyllä muista, mä olisin ikinä katsellut tätä. Olisikohan tää tullut samaan aikaan kuin joku X-Files tai jotain semmosta, kuin, niin joo, mutta mä en muista, että mä oon, siinä, mä oon siinä ollut kyllä mikään fani ainakaan, ehkä katsonut just ja sitten, no, no joo, ei, ei tää, ei tää ei kyllä kiinnosta yhtään, mutta hei, kato perkele, sinä Wit Witt Rutger Hauer ja Donald Sutterland, tässä on aika hyviä näyttelijöitä kyllä. Luke Perrykin, mikä nyt näyttelee tässä uudessa Tarantinon filmissä, mikä tulee, ui ui ui, se on varmasti hyvä, Once Upon Time in Hollywood, niin Luke Perry näyttelee sinä ilme. Ja viimeisessä osassa eikö se kuollut jokin jokin syy en mä tiedä. Mutta ei se kyllä mikään vanha ei ja kyllä millään voi olla. Saakeli Sehän oli tuttu Beverly Hills siitä ohjelmasta tota noin niin 90 luvun alusta. Mutta tässä on Rutker Hauer ja taas Cruise of Fear, pelon matka. Ja Imperial Entertainment, juu, ne on taas vetässyt uuden setin. Ja tuota noin, niin joo, tää on joku tämmönen thriller, missä Eric Roberts näyttelee psykopaattista äijää, mikä lyöttäytyy Rutger Hauerin seka. Mun mielestä on outo valinta, niinku jos sulla on Rutger Hauerin filmissä, niin pistä se nyt herra Jesta näyttelemään psykopaattia, koska se mies ainakin osaa sen. Mutta voihan se kyllä olla niinkin, että Rutger Hauer on itse halunnut että niin kuin mä haluan näytellä jotain välillä muutakin psykopaattia. Mun mielestä mä katselin ton, tai kuuntelin ton ääniraidan tosta Flesh and Bloodista, ja niillähän meni vähän niin kuin välit ristiin. Välit poikki ton tota, Paul Verhoimenin kanssa tuossa Flesh and Bloodissa, kun Rutger Hauer oli lupautunut tähän tekemään tämän Flesh and Blood, ja se yritti koko ajan niin näytellä sellaista niin hyvää jätkää siinä, mutta Paul Verhoimen sanoi, että vittu kun sä oot pahis, eikö sä et tajua, että sä voi näytellä tuommoista kunniallista äijää. Et siinä tuli vähän riitaa sitten. Mä en tiedä, onko ne niin kauhean hyvissä välissä on sen jälkeen, mutta se siitä. Flesh and Blood kyllä ansaitsee oman jaksonsa, kyllä aivan varmasti kyllä. Yes, kohtauksia tavaratalossa. Bette Midler, Voodi Allen, jotain todella, todella, todella paskaa. Tämä ei ole kyllä todellakaan yhtään mun. Tämä joku Paul Matsurskin ohjaama komedia-elokuva. Ja niin kun, kuten arvata saattaa, en ole mikään suuri Bette Midler kautta Woody Allen fani, joten tää ei ole kyllä yhtään mun, mun, leffaa kyllä tämä. En ole nähnyt, enkä aio. Se on varma, meitä. Se on varma. Sitten meillä on Touchstone Home Videolta, ontaa, tai Hollywood Home Videolta, Buenavista julkaisu, Run, Henkesi, juoksee Henkesi edestä, Mafia ja Poliisin takajamena hän pakenee Henkesi edessä, 100 prosenttia toimintaa. No niin, tää on joku tämmönen 91 vuonna valmistunut action filmi, missä näyttelee Patrick Dempsey, kuka se ensin onkaan, mä en muista sitä yhtään mistään filmistä, enkä tiedä Jeff Burrovsiakaan, joka on ohjannut tän, mä en sitäkään tiedä mitään. Ei. Voi olla, että ehkä saatanhan ehkä olla nähnytkin, mutta en muista siitä mitään, joten valitettavasti en osaa kertoa. Ja pyrin menemään tällä nopeasti näämistä, mistä mulle ei mitään sanottavaa, niin ei, ei kukaan jaksa mitään paskajauhista kuulla. Äh, Melania Griffith, John Goodman, Don Johnson, unelmien nainen. älä koskaan aliarvioi naisen valtaa. Joo, tämä on just taas tätä. Katso edellinen kommentti, niinku tää, mä en osaa sanoa, no ui, ui siis mä tykkään Dan Goodmanista. kyllä ja mä tykkään, no kyllä mä tykkään Melania Griffithistä ja tietysti Don Johnsonista, mutta niinku tää näyttää kyllä tuolta filmiltä, mikä ei välttämättä ole ensimmäisenä kyllä meikäläisen katsomislistalla. Directed by Luis Mandoki, en tiedä sitäkään mitä. Ja jälleen kerran Buenavista julkaisu. Mutta sitten nyt tulee hyvää vilmiä. Ui, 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 tämä on kyllä varmaan ihan vitun paska, mutta silti aika siisti, silti aika kova. Nimittäin William Shatner elokuvassa Tech Lords, kuoleman kauppia. Ui, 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 ui perustuen William Shatnerin kirjaan nimeltä Tech. From the novels Tech by William Shatner, siis ei voi olla mitään muuta kuin Puhdasta laatua kyllä, eli siis saakeli. Mä en edes tätä ennen, niin kuin mä näin tänne, että niin kuin William Shatner on kirjoittanut jotain kirjallisuutta, mutta näköjään se on kirjoittanut kirjan nimeltä Tech, ja tästä on tehty elokuva. Tää on joku tämmönen 90-luvun kämänen hackerihomma, tiedätkö, tässä on tietokone Otas, Huume kuningas Sony Hokari on telkien takana odottamassa käyntiä, mutta mitkään kalterit eivät pidettele häntä kuoleman tätä kuoleman kauppiosta. Hän tunkeutuu valtavan Cyber Matrix nimellä tunnettuun tietojärjestelmään ja myrkittää sen viruksella. Paholaismaisella keksinnöllä, joka ei vaan tuhoa tietokonetta, se tappaa myös koneen käyttäjän. Aikamoinen virus. Muutamassa päivässä, joskus jopa muutamassa tunnissa, vain yksi mies voi estää kuoleman toteuttamasta pirullista suunnitelmassa, Ja hänkin on Hokarin pihdeissä. Noni, ei vitsi, nyt kuulostaa kyllä niin hyvältä. Mutta mä vähän pahoin pelkään, että tämä on joku tämmönen TV-elokuva ja sinne mitään katsottavaa, mutta ei se mitään. William Sattner saa meikäläiseltä kyllä niin kuin ehdottomasti mahdollisuuden. Ehdottomasti, ehdottomasti. Ja sitten tailla, takaisin maan pinnalle. Pauli Shore, Intissä. No okei, tää on ihan siisti kansi, mutta Pauli Shore, eikö se ole joku tämmönen koomikko 90-luvulta? En ole tosiaan mitään varmaan sen filmiä nähnyt. Ja jos on nähnyt, en muista. Mutta tässä hän on sitten Intissä ja tässä on varmaan tämmönen. Tämä on vähän tämmönen, varmaan tämmönen propaganda-elokuva Irakin sodasta. 94 vuonna tehty. Koska se oli Irakin sota? Ensimmäinen oli 89 tai se alkaa. Eikä se kauhean kauvaa kestänyt, mutta ilmeisesti tässä on vähän tämmönen. Voi ehkä olla siitä ur, a, a, ottanut vähän vaikutteita tai jotain semmoista en mä tiedä. Se vie heidät Libyan laitamille. Okei, no joo, Libyassakin jenkit kävi Riahomassa sitten no jossain vaiheessa. Joo, tai NATO-joukot, joo. Mihin Suomenkin ilmeisesti pitäisi mennä sitten. Joo, ei, ei vitus. Sitten meillä on tässä ui ui, Keanu Reeves, Patrick Svausi. Swayze, myrskyn ratsasta. Point Break, 27 pankkiryöstöä kolmessa vuodessa. Klassikko elokuva, tai no, täytyy sanoa tämmönen niinku, mitäs mä Raulille, Raulihan teki arvostelun tästä hetki aikaa sitten, niin mä sanoin Raulin tonne YouTube-kanavalle, sanoin, että niinku, it's so 90s, it hurts, että siis tää on niin ysäriä, siis kaikki, yo dude, let's go surfing dude, ja siis niinku semmonen 90-luvun semmonen grunge poppi soi tässä ja niinku jotenkin, tää on niin aikakautensa tuote, mutta niinku siis tässä on muutama tosi hyvä toimintakohtaus, ehkä vähän epärealistinen juoni, että Johnny Utah, Keanu Reeves, osuu just sinne rannalle ja siellä just päättää harjoitella surffaamista, missä tämä pankkiryöstö ryöstäjä Patrick Swayze käy surffaamassa ja sitten lyöttäytyy näiden jengiin. Tässä on paljon hyvää, mutta niin kun, tän niin kannattaa kyllä aina muistaa, että tämä on kyllä niin, niin 90s-tuote kyllä. Ja siis niin videollahan se pitää sitten olla tämmöinen, mutta harmi kyllä, tämä Showtime-kasetti oli aivan katson, käyttökelvoton, koska sitä on varmaan katsottu niin paljon. Ja koska yleisö haluaa, että mä rikon näitä, niin kaihan mä nyt voin tämmöisen rikkinäisen kasetin sitten taas rikko. Vedetään sitä, se käytetään vasarana Pauli Sore. Katsotaan, kuinka iloisesti se lähtee. Noni. No niin, Pauli. Anna nyt, anna kunnon perkele. <tri> ah, <tano>! ah, ah! <tri> Kyllä se paskaks menee. Meneeköhän Paulikin paskaks täällä? No ainakin kotelot meni. <tri> Okei. Okei, no siis ei vitsi. Ei vitsi. Haitaisin vähän, haitaisin vähän kättä pidempää. Otetaan tästä. Tää on hyvä tää, tää tota, hiilihappu. Pullo. Tää on niinku, siis mulla ei oikeesti vasaraa himassa. Täytyy ehkä hommata, siis niinku, koska mulla on näköjään paljon käyttöä vasaralla. Noi, noi. Siitä lähtee. Kyllä. Noi. Noni. Oliko toisi, mitä te halusitte? Oliko se? Tuliko nyt parempi mieli? Ainakin mulle tuli. Ai, ai, ai. ai se teki hyvä. Siis, niin kun, ei, siis, ei, ei, nyt muuten olisi huvittanut kyllä rikkoa point breakia, mutta niin kun, ehkä parempi niin, että mä päästän maailman tota noin, niin ja tuhoon näitä rikkinäisiä tai huonokuntaisia kasetteita, että ne ei sitten pistetä vahinkoa kiertämään. Joten siinä se nyt oli sitten, myrskyratsastajat. Kiitoksia, Pauli Sore, olitte loistava. No niin, mennään me eteenpäin. Hei, nyt on taas semmonen hieno kasetti, mitä ei ollut ollenkaan Fix Galleriassa, mitä mä ihmettelin, koska tää näyttää oikeasti hyvältä leffalta ja tässä on tämmönen premissi, mikä meikäläistä kiinnostaa, eli science fiction toiminta. Ui ui ui, LAPD, paholaisjahti. Oi oi, oi Louis Cossett junior, Bill Paxton. Rauha hänen sielulleen. Lindsay Frost, John Hurt. Korkia jännittäneen Science Fiction toiminta alo elokuva. Tucker, Tucker, Bill Paxton ja Flynn Lindsay Frost pidettävät, uh, pidättävät puhuvan naisen 10-vuotiaan pojan murhasta. Murhalla ei ole motiiviä. Poliisilaitoksella saapuu joukkomiehiä salaisesta palvelusta vaatien pidetettyä murhaja itselle. He sanovat tarvitsevansa todistajaa erittäin vaaralliseen tutkimukseen ja kehottavat poliisia unohtamaan koko tapauksen. Tucker ja Flynn jatkavat itsepäisesti tapauksen selvittämistä ja uudelleen salaisen joukkoon, jonka valtuudet ylittävät jopa presidentin kanslian. He ovat tutkimuslaitoksessa, jonka tehtävänä on selvittää ulkoavaruudesta tulevia ilmiöitä. Onko tutkimuslaitoksella jotain tekemistä murhan kanssa? Miksi tutkimusten edessä ruumita kertyy enemmän kuin tarpeeksi? Onko murha joku tuntematon virus, joka siirtyy ihmisruumista toiseen? Vai onko tapahtumaketju tarkoin suuteltu mielipuolinen, mielipuolinen rikos? Noni, aivan mahtavalta kuulostaa kuulostaa vähän tota Jack Solderin filmiltä The Hidden. Tää kyllä täytyy ensin tilassa kyllä katsoa. Ja ihan oikeesti, nyt mä tarkoitan sitä. Vaikuttaa kyllä erittäin hyvältä. Ui, ui, on kaksi niin hyvää Tech Lordsia ja LAPD. Muuten Tech Lordsiakaan ei ollut Fix Galleryssä. Ainakaan silloin, kun mä noin kaappas. Äh, ei vittu, no niin kuin sanoin äsken, takaisin maanpinnalla ja sieltähän tullaan kovaa ja korkealta hohoja. Tom Hanks ja Meg Ryan Unetol Seatlessä, siitle eli Sleepless in Seattle 93 vuodelta. Tämähän oli ensimmäisiä elokuvia, missä kai, oliko tässä se sähkö? Ei vittu, mä sekoitin siihen. Eikö siinäkin ollut Meg Ryan, Tom Hanks-filmi, se You Got Mail, mutta joo, jotain tämmöistä romanttista potaskaa tässä taas on kyseessä. En mä tämmösiä... Ei, ei, ei. ei meikä poika, kyllä, ei todellakaan kyllä niinku hamstraa hyllyyn eikä katso. Ja samaa voi sanoa. Ei vitsi, mulla muuten tää äitini on naiseni, taisi olla jo. Hyh hyh. En tiedä, tää on... Mutta on, on siellä John Candy kyllä. Ja se on tämmönen joku komedia-elokuva, missä John Candy on tämmönen holhoava äitee sitten. Ja tota noin... Siitä kun tulee tyttöystävä, niin se äiti ei halua luovuttaa sitä ja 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 jaa Mä oon varmaan nähnyt sen joskus filmin etiltä kyllä ja kertoo hyvin elokuvasta, että siis en mä kyllä oikeasti muista kauheasti mitään, mitään järkevää ainakaan tosta. Voi vittu. Voi vittu mitä paskaa. Mel Griffith, Ed Harris, viikkorahat. Tai no en mä tiedä, onko tämä paska Ed Harris. Raha ei tuo rakkautta, mutta rakkaus tuo vaikka mitä. Joo, Melania Griffith näyttelee tai huärää prostituotetta ja nämä pojat menee siellä luona käymään ja ne haluaisi naittaa yhden pojan äijän tolle sitten Melania Griffithille, joka on tämmöinen ilo, ilo, tyttö sitten. Joo, niin kai. Sen verran mä luin tota tuota aika kyllä, mutta niin kun, tää nyt on sen tyyli elokuva, ettei sen välttämättä käsitellä video-unboxerin maailmassa noin, koska jo, jos en mä oon nähnyt sitä, niin mä oikein osaan sanoa sitä mitä. Hot Guns, hävittäjä Asset, Michael Bay, ei Michael Bay, Anthony Michael Hall, mistä mä sain Michael Bay? mutta tuli heti Michael Bay mieleen, kun mä mietin tota, niin Top Gunia. Ja siis mä mietin Top Gunia sen takia, koska Hot Guns saattaisi ehkä kuulostaa vähän tota Top Gunilta, vai mitä ootte mieltä? Anthony Michael Hall, Michael Bay. Usaan F-16-pilotit ovat aina alansa huippuja, vain parhaat selivät koulutuksessa. Edessä on tosi tilanne, tuli koe, taivas erämaan yllä hohtaa veren punaisena. Motto on voitettu kuole. Ui, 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 kovalta kuulostavia lupauksia on tässä elokuvassa sitten jo. Hävittäjä S. No niin, tämä on siis ilmeisesti toiminta-elokuva, joka ilmeisesti apinoi vähän Topkania sitten joo, vähän sen ainakin jotain semmoista. Ja Imperial Entertainment on tämänkin, tänkin filmin julkaissut sitten Suomessa kyllä. Tää voisi olla semmonen, minkä mä voin jättää kyllä oikein hyllyynkin asti, koska niin kun näyttää just siltä, että toisin kuin nämä Melanie Griffithin filmit, niin näyttää siltä, se, että mä voisin tykätä. Shame terästäkin kovempi. Hei, tää on tuolla jo suoraan edessä. Shame näkyy olevan tossa heti Driller Killerin ylä yläpuolella. Joo, eli Shame on, tää on käsitelty jossain jaksossa, eli tämmönen vähän filmi. 90-luvultahan tää on kyllä, 94 vuodelta kyllä. Sitten meillä on Goldie Haan. Eikäs muuten Goldie Haan seurus, tai oo naimisissa ton, siis Kurt Russellin kanssa. Muistaaks mä oikein? Kunnes kuolema erottaa. Tää on tää jännäri, mikä on tullut miljoona kertaa varmaan telkkarista, joo, missä näyttelee. Joo, se on tää joku aviomies ja sitten tota, se löytää outoja juttuja siitä, sit se on joku timanttivaras siitä, tai jari, jari, mä sen, mutta niin kuin, on, joo, just tämmöisiä keskinkertaisia trillereitä, mikä niin ei, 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 ole kyllä meikäläisen hei niin yhtään ollenkaan. Hei, tässä on tämä Martin Klunes, pahuksemaiset polttarit. Ei vitsi, tääkin oli jossain laatikossa jo aikaisemmin. Mä en vai siis niinku mä tätä jo, niinku siis oikeesti nämä filmit menee mullakin jo sekaisin, mä en pysty tässä kun mä livenä heitä. tai siis niinku niinku suorana niin sanotusti puhun näitä, niin mä en voi tietää menikö tää jo. Mutta siinä on ainakin huonosti käyttäytymien mies, Martin Klunes Hörö-Korvinen on tässä, tässä elokuvassa, ja tässä on tämmönen... Pahuksi polttarit. Ilmeisesti tämä leffa voisi olla tehtykin niin kuin huonosti käyttäytyvien miehien innoittamana, koska tämä on tehty neljä vuoden. Montako siellä kotikatsomassa on niin sanotusti. Katson huonosti käyttäytyvät miehet brittiläistä komediasarjaa. Minä ainakin olen katsonut, että löytyy DVD. Silloin kun mä katsoin sen DVD, että ei se nyt ihan niin hyvä ollut, mitä mä muistelin, mutta onhan siellä semmoista ysäri nostalkiaa kyllä, että vähän niitä jaksaa aina silloin tällöin katsoa jakso kerrallaan, ei paranna mitään maratonia ehkä ottaa, mutta joo. Tää voi olla, jos tää on samanlaista meininkiä, niin tämähän voi olla ihan hauskaa. Mikä tuolla on oikein kädessä? Onko tää joku tämmönen, mikä, mikä toi on? En mä tiedä. Miten toi liittyy polttareihin? En mä tiedä. No, ehkä se pitäisi katsoa tää leffa, niin tietää. Auttaus muuten paljon kertoa näistä leffoista, jos mä nämä kaikki katsoa, mutta kuka helvet, kuinka helvetissä mä kerkeisin viikossa katsoa nämä kaikki aina kun tulee uusi jakso, niin kuin ennen sitä, en tiedä. Oliver Gruner, sanoiko mä nyt sen oikeasti? Gruner, eli ranskalainen potkunyrkkeilijä näyttelijä, joka on näyttänyt monessa, monessa action filmissä ja samoin John Ritter on näyttänyt monessa filmissä, enemmänkin ehkä komedioissa, ja tässä on Oliver Gruner, alkuvansa palkkasoturi, eli onko tämä The Mercenary, ärsyttävän, ärsyttävän tämän tota, geneerinen nimi. Näe Oliver The World Champion Kickboxer Gruner petoksen ja kiristyksen täyttämässä räjähtävässä toimintatrillerissä. Olen tämän nähnyt kyllä, ja en, tää ei ole jäänyt niinku yhtään mieleen. Mä muistan, me joskus saattoi olla Andresin kanssa, joskus varmaan 90-luvulla vuokrattiin tämä oikein VHS, no varmaan justiin samanlainen kasetti oli, mitä vuokrattiin, ja katsottiin, ja kai se oli niin kuin ihan, joo, kyllä se nyt meni varmaan krapula päivässä sitten, mutta ei sitä kyllä mitään ole jäänyt mieleen. Mutta niin kuin Oliver Gruner pitää olla hyllytään täynnä. Ja Buena Hollywood Home Pictures julkaisu, eli, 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 vähän uudempaa kamaa sitten jo, minä vuonna tämä on, 96. koska se oli sitten 97, 98 toi VHS tullut? En tiedä. Ja sitten, ui ui, nyt on kovaa kamaa, ui ui, Shadow Chaser, tappaja Android. No niin, hei, mulla on se Project Shadow Chaser 2, näin. sitähän on leikattu joku kuusi minuuttia. Mä en tästä löytänyt mitään tietoa, onko tätä ensimmäistä osaa leikattu. Todennäköisesti kyllä. Mutta tässä on hieno premissi se, että nämä joku Androidit, vähän niin kuin Die Hard, mutta niinku terroristien asemasta siinä on Androiditerroristeja. Ai vitsi, mikä kuningasidea kyllä. <coughs> Siinähän se lukee. Kuusi raskaasti aseistettua terroristia kaappaa kokonaisen sairaalan. Ryhmän johtajana Romulus on biljoonan dollarin androidi, joka on painut val valtion huipputarsalaisesta laboratoriosta. Tärkein panttivanki on sairaalassa työskentelevä Sarah, presidentin tytär, josta pyydetään huikiat lunnusrahat. No niin, siinähän se oli. Hyvä premissi sitten siinä. Tämä on varmasti tosi, tosi kovaa actionia. Kyllä, tappaja Androidi. Pakko nähdä. Pakko nähdä. Tämän olen nähnyt joskus vuonna 1 ja 2. Saatan ehkä toistaa itseeni, kuten rikkinäinen levy. Mutta niin en muista tästä mitään. Paitsi, että siinä on hyvännäköisiä naisia kyllä. Madeline Stone, Mary Stuart Masterson, Andy McDowell äh, ja Drew Barrymore. Kyllä, hui, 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 bad girls, naiset satulassa. nyt ei välttämättä ehkä ole niin kuin, ehkä ihan sellainen uskottavin poppoo villisellä lännessä, mutta ei se nyt väliä. Tämä on vähän tämmönen hömpä, hömpä westerni kyllä ikäraja on K16, en tiedä mikä hän jenkeissä on ikäraja sitten, että en mä muista yhtään kyllä tästä, että oliko tässä raakaa toiminta, oliko se hyvää toiminta, oliko tässä enemmänkin huumoria, mitä tässä oli, en mä muista. No. Ehkä sekin pitäisi katsoa, mutta ehkä toi on semmoinen leffa, mikä mä mieluummin kyllä kattoisin, niin kuin, ehkä niin kuin widescreen kuvalla ja niin, niin suora toistoista mieluiten ehkä. Danny DeVito, päätään pidempi, no niin, siinähän on pikkumies Danny DeVito, se on tämmönen joku komedia, onko se joku armeijan kappari sitten tässä elokuvassa, ja Imperial Entertainment julkaissu, kyllä, Renaissance Men, hei, toi nimi, Renaissance Men, kuulostaa tutulle, en oo varmaankaan nähnyt tätä, mutta niin kuin siinä toi Gregory Hinesikin on kyllä tässä, että ehkä tässä voi olla jotain ideaa, kyllä, kertokaa jos tiedätte jotain Renaissance Manista. Toi on kyllä varmaan niin mainstream-elokuva, että kaikki on näin. Mä en välttämättä, mä oon paitsi osa tässä. Imperial Entertainment esittää tappavaa peliä. Viimeinen kasetteinen supersäkkiä. Joo, tota Jeff Favey, Alison Woody, Doody, Doody, David Keith. Ja ei siis, nyt ei sanota Keith David, vaan David Keith. Joo, siinä on vissi ero. Joo, Eddie ja Jeff Avey ja Michael ovat häikälemättömät ja konnia edustaneet vahinkoihin ja vakuutuspetokseen. Michael pettää Edin, joka jää kiikkiin laivan räjätyksestä ja nappaa itselleen koko potin. Istuttuaan viisi vuotta kaltereiden takana, kosto kypsyy Edin mielessä. Michael on rakast, rikastunut, nainut rahaa ja elää yhtä kierroa elämää kuin ennenkin. Eikä osaa odottaakaan iskua menneisyydestä. Koston, joka tulee olemaan armoton. No niin, siinä on heti vedetty kurkku auki. No niin, tää on joku tämmönen varmaan Jeff Avey, taattu.

kyseessä hurja science fiction elokuva ja kertaa, joka kertoo siis vuodesta 2015. No, tässä on kyseessä Scan Video gerit julkaisu Betamax, kuten kuvasta näyt näkyy. Täällä on Teron kirjoittama viesti, erinomainen kuva Betanauhaksi kunto tarkasti Sonin nauhoiturilla 8.5.2019. Niin on hieno tietää kyllä. Mä en ole itse vielä kerännyt kattoon tätä, tai siis niinku kerännyt kaappaan sitä, mutta niinku se on vuorossa kohta tossa. Mä tuon töistä kaappauslaitteet kotio. Niin tota no niin, joo. Eli Wirecom tuottama elokuva, eli sehän kertoo sitä, että tämä on TV-elokuva. No, te voitte sitten ajatella, että tämä on Scan eikö skan-video Gerit Oy julkaisema TV-elokuva, varmaan vuonna 79 vai 80 tai jotain, miksi vitussa mä valittisin tämän supersäkki? No, tämä on ollut tosi pitkään mun niin sellainen wanted-listalla tämä vauhtihurjat vuonna 2015. Mikäs tää oli tämä alkuperäinen nimi tässä? Firebird 2015. Mikä muuten on suomenkielinen nimi, on paljon, paljon siistimpi kuin Firebird 2015. Niin, anyway, sen takia se on ollut mulla tosiaan niin kauan wanted listalla ihan just tämän niin kuin, sikamakeen suomenkielisen nimen takia. Ja sen takia, että tämä on tota, tosiaan, niin tämä on varsin hauska ja mä luen sen nyt teille. Vauhtihurit Red, Darren McKevin ja India, George Toliator kaahavat vuonna 2015, kun kaikki yksityisautoilu ja moottoripyörä on kielletty ylipulon vuoksi. Jees. Poliisien erikoispartiot yrittävät valvoa, ettei kukaan riko kieltoa vastaan, mutta Intomielestä mielestä Redia ja Indien on vaikea pysäyttää. Huippuunsa viritetyt autot he pitävät piilotettuna autiomaassa, autio jossa he ottavat mittaa toisistaan ja koneistaan. Ajolenkit ovat jatkuvaa pikistä ja ovat jatkuvaa pikistä ja poliisit ovat alati kintereillä. Ajolenkit ovat jatkuvaa pikistä. Mikä toi pikistä sana on? Onko tää jotain slangia, mitä mä en enää... Jotain vanhaa slam, slangia, mitä mä en ymmärrä. Tuntuu toivottomalta saada pysäytetyksi nuo vauhti vauhtihurjastelijat, kunnes Redin poika Cam saapuu vierailu vierailulle ja rakastuu Indien kauniseen tyttären Chillin. Tällöin huomaa poliisiparton johtaja McWayne tilaisuuden koittaneen. Loppunäytökset tulee uskomaton ajojahti. No, Mä veikkaisin, että mikä tahansa kyllä 80-luvun autokaahailufilmi tai joku Vanishing Point kyllä tarjoaa paljon huikeampia takaajoja kuin tämä, mutta jotenkin sympaattinen idea ja Tosiaan toi nimi on se. Ja tosiaan hienosti tässä niinku, maalataan, vähän tää on vähän myös ajankohtainen, siis niinku, nythän on paljon ollut puhetta, siis niinku, ei öljykriisin, pu pu öljykriisin takia, vaan niinku, sen takia, että niinku, meillä on ilmastokriisi, että niinku, tiedäkö, ilmasto muuttuu, niin pitää rajoittaa yksityisautoilua. Mutta ei varmaan kukaan ole ihan näin radikaalia vielä ehdottanut, että niinku, kaikki yksityisautoilujen moottoripyöräily on kielletty. Mikä siinä jos tota noin, niin, ei kai se nyt tarvi olla niin kokonaan kieltää, vaan niin jos vaikka niin kaupungeissa niinku reilusti vähennettäisiin autoja niin se olisi tosi iso asia, koska niinku iso osahan autoiluista tapahtuu tota noin niin kaupungeissa ja sen lähettyville, että niin kun, Onhan se selvää, että jos joku asuu tuolla niin kuin jossain maaseudulla ja niin taajama-alueen ulkopuolella, niin siellä on ehkä, ehkä järkevääkin olla oma auto, mutta niin kuin ei välttämättä ole järkevää, että niin kuin kaikki kaupungissa asuvat ihmiset matkustavat omalla autollaan töihin. Kyllä että niin kuin, kyllä siihen mun mielestä niin kuin on, on, on tultava muutos kyllä. Mutta ehkäpä hurjat vuonna 2015 kertoo, että mikä tämä ratkaisu on tähän meidän ajan kriisiin sitten. Kyllä, semmoinen betakasetti sieltä tupsahti, ja siis niin kuin yllättävän harvoin kyllä tätä Geritin nauhaa liikkuu, koska niin kuin mä sanoin, tämä on ollut pitkään mun Wanted-listalla, ja siis niin kuin tää oli eka kerta, kun Tero näitä myyntiin, niin edes niin kuin beta-nauha tuli vastaan kyllä, että niin kuin, ainakin siis mun kokemuksen mukaan on, on kyllä vaikee, vaikeasti löydettävissä oleva titteli, mutta tietysti tää jossain, niin kuin, tiedätkö, siellä taajama-alueen ulkopuolella jossain, missä kaikki köröttelee autoilla, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, jopa ulkohuusiin, niin, noin, niin kai, tätä, siellä on sitten varmaan niin kuin, tosi yleinen kasetteli, en mä tiedä, menee ja tiedä, mutta siinä se nyt sitten kuitenkin on, vauhtihurjat vuonna 2015, muistakaa tämä vuosi, koska se tulee vielä tulemaan ne jossain muodossa, varsin pian, ehkä, joo. Mutta, mutta, huhu, jes, semmonen jakso tällä kertaa ja sitten on enää kuusi laatikkoa tosiaan jäljellä. Muistakaa, todellakin muistakaa tulla ensi juhannuksena, siis viikon päästä lauantaina, juhannuslauantaina katsoa, koska silloin tulee super erikois pitkä jakso kyllä, ainakin tunti varmasti kyllä niin kuin tulee. Tulee kyllä varmaan kuvattu, mä oon melko varma siitä, että nyt on, on kova, Kovaa juhannusjoulupakettia tiedossa, että sitä ei kannata missata kyllä. Jees. Hei. Jees. Tilatkaa sitä kanavaa, jos ette ole tilannut ja painatkaa sitä tykkään nappia koska ne on ne jutut, mitä yleensä kannattaa tässä loppuun. Loppuun sitten mainita. Ja tuota noin, niin näillä puheilla sitten kohti juhannusta. Se on moro!